Pohjois-Pohjanmaan läpi virtaava Iijoki on yksi tärkeimmistä merilohen ja taimenen lisääntymisjoista Suomessa. Lohi ja taimen kutevat virtavesissä ja koskissa. Kuoriuduttuaan ne viettävät jokialueella 2-5 vuotta, jonka jälkeen ne lähtevät alasvaellukselle kohti merta. Alasvaeltavia lohen ja taimenen poikasia kutsutaan smolteiksi. Merellä lohi ja taimen kasvavat 1-4 vuotta, kunnes ne vaeltavat takaisin synnynjokeensa kudulle. Iijoen patoamisen vuoksi merilohen ja taimenen elinkierto on Iijoella kuitenkin estynyt ja kantoja on ylläpidetty kalanviljelyn avulla 1960-luvulta lähtien. Tällä hetkellä tietysti Iijoellakin on se tilanne, että tämä vaellus on estynyt 2 suuntaan. Eli kun nämä smoltit lähtee vaeltamaan sieltä sitten kohti merta, ne kohtaa ensimmäisenä Haapakosken padon. Toisinpäin taas, kun mereltä olisi palaavia lohia, niin siellä tulee vastaan Raasakan voimalaitospato. Iijokihan on patoaminen aloitettu 60-luvun alussa Pahkakosken voimalaitoksen valmistuttua ja tämän jälkeenhän Iijoella on sitten rakennettu 4 voimalaitosta lisää Haapakoskelle, Kierikkiin, Maalismaalle ja Raasakkaan. Ja kyllä tämä joen patoaminen tietenkin lohikantojen kannalta tarkoittaa sitä, että lohen nouseminen Iijoen keskijuoksulle ja yläjuoksulle, missä näitä kutualueita sijaitsee, niin tämä on kyllä estynyt. No, PVO-vesivoima on ihan julkisesti sitoutunut edistämään tätä vaelluskalojen elinkierron palauttamista. Meidän näkemyksen mukaan parhaat tulokset saavutetaan, kun näitä toimia tehdään yhteistyössä ja käytetään monipuolisia keinoja sekä sitten edetään vaiheittain, eli perustetaan nämä ratkaisut niin aina tutkimukseen ja seurantaan. Iijoella tavoitellaan Vesistövision 2030 mukaisesti lohikalojen luontaisen elinkierron palauttamista. Smolttien alasvaelluksen onnistuminen on yksi keskeisimmistä elementeistä tässä kokonaisuudessa. Vuonna 2019 Haapakoskelle asennettiin smolttien ohjausaita. Ohjausaidan tarkoituksena on ohjata smoltit haluttuun kohtaan patoa siten, etteivät ne joutuisi turbiineihin. Ohjausaidan rakentamista edelsi Iijoen OTVA-hanke, jossa tutkittiin smolttien käyttäytymistä Haapakosken yläpuolella. OTVassa saatiin tietoa sen koko ratkaisun tueksi ja sitä lähdettiin liikkeelle siitä, että ensin sinne tehtiin se kelluva ohjausaita ja sen jälkeen tehtiin tutkimus, missä seurattiin, että miten se aita itsessään toimii, eli toimiiko se sillä kun me ihmiset haluttiin. Vuonna 2020 tehdyssä tutkimuksessa pystyttiin osoittamaan, että ohjausaita toimii varsin lupaavasti. Eli suuri osa smolteista lähti kulkemaan ohjausaidan myötäisesti niin kuin oltiin toivottu. Seuraava vaihe oli Haapakosken alasvaellusväylän rakentaminen. Yhdessä ohjausaita ja alasvaellusväylä muodostavat Suomen ensimmäisen smolttien alasvaellusreitin. Alasvaellusväylän rakennustyöt päästiin aloittamaan loppuvuodesta 2020. Väylän suunnittelijana toimi Sweco Rakennetekniikka ja pääurakoitsijaksi valittiin OMP Konepaja. Työt käynnistyi tuossa joulukuussa, rakennettiin tuonne Työmaatie ohijuoksutuskanavan yli tänne Kannakselle ja sitten on hommat lähtenyt käyntiin maansiirtotöillä ja on myös saatu raudoitushommat ja muotitöitä käyntiin ja ensimmäisiä valuja myös on tehty. Että tässä on ollut alussa haasteita, oli poikkeuksellisia ohijuoksutuksia joulukuussa ja nyt on kovat pakkaset parhaillaan ja sekin tietysti osaltaan vähän vaikeuttaa. Tällaista tämä nyt on, että pitää huomioida se, että on erilaisia luonnonolosuhteita ja sen mukaan sitten mennään. Talven haasteiden jälkeen rakennustyöt pääsivät jälleen täyteen vauhtiin ja etenivät suunnitellun aikataulun mukaisesti. Työmaatien jälkeen niin työskentelyhän tapahtuu siellä alapuolella pääasiassa ensin ja kaivettiin pintamaata ja se pintamaa ajettiin sitä väliaikaista uomatietä pitkin sinne mantereelle. Kannaksella tehtiin alkuvaiheessa maansiirtotöitä, jonka jälkeen luotiin perustukset myöhemmin asennettavalle smolttiputkelle. Ensin tehtiin se alapuoli valmiiksi ja myöskin päästiin rakentamaan putkisiltoja Konepajalla ja Uponor toi myöskin omat putket meille Konepajalle ja asenteli siellä, kiinnitettiin tietysti meidän putkisiltaa ja toimitettiin sitten semmoisen kokonaisena elementtinä työmaalle ja nostettiin sitten nosturella siellä niin kuin tukirakenteiden päälle. Smolttiputken asennus oli haastava vaihe
erityisesti smolttiputken yläosilla lähellä patoa vaati lähes millin tarkkaa työskentelyä nosturikuljettajalta. Sitten tietysti kun päästiin kesään, niin patoseinän teko vaiheelta edettiin ja myöskin tuotanto oli niin kuin nivelletty sillä tavalla, että saatiin niin kuin aina ulos konepajalta niitä elementtejä, mitä niin kuin kulloinkin tarvittiin, ettei työmaalle tullut liikaa tavaraa. Entisen tukinuittoaukon kohdalle asennettiin massiivinen sulkuseinä, jonka avulla tila saatiin tyhjäksi vedestä. Padon päälle asennettiin nosturi kalojen kiinniottohäkkien siirtelyä varten. Siinä oli varsin massiivisia nostotöitä. Ja sitten tietenkin tämä itse suppilon nostotyö oli myös aika tarkkuutta vaativaa hommaa. Suppilon asentaminen oli alasvaellusväylän viimeisiä työvaiheita. Rakennustyöt valmistuivat marraskuussa 2021. Smolttien alasvaellusväylä ja kiinniottolaite koostuvat voimalaitoksen yläkanavan puolelle ulottuvasta suppilosta, suppiloon sijoitetuista välppärakenteista, pylväskääntönosturista, 2 kiinniottohäkistä sekä 2 halkaisijaltaan metrin levyisestä putkesta. Lyhyempää putkea käytetään laitteiston virtausolosuhteiden säädössä. Pidempi 130-metrinen smolttiputki kulkee voimalaitoksen alakanavaan. Tätä putkea pitkin kalat pääsevät vaeltamaan, mikäli niitä ei oteta kiinni tutkimuksia tai ylisiirtoja varten. Suppilo muodostaa alasvaellusväylän alkuosaan kiihtyvän virtauksen. Tarkoituksena on, että smoltit tulevat väylän suulle ohjausaitaa seuraten, havaitsevat virtauksen ja hakeutuvat sen houkuttelemana väylään. Kun se saapuu sinne alasvaellusväylän sisäänkäynnille, joka on siellä ohjausaidan päässä, niin siinä sitten sen virran pitäisi kiihtyä sillä tavalla tasaisesti, ei liian nopeasti. Jos ajatellaan luonnossa, jos virtaus on kauhean yhtäkkiä kiihtyvä, niin siellähän voi olla vaikka vesiputous. Ja ei ne semmosesta halua mennä alas. Tai sitten jos se on liian vähän sitä virtaa, niin silloinkin se päättelee, että se ei ole se päävirta, jonne se haluaa mennä, vaan sinne on lähdössä nyt joku liru, joka ei mene mihinkään tai on tosi matala ja kapea ja sieltä ei kannata semmoista kautta yrittää merelle mennä. Alasvaellusväylää käytetään maksimissaan noin 5 kuutiometrin virtaamalla vuosittain toukokuun puolesta välistä heinäkuun loppuun. Smolttien vaellushuipun oletetaan ajoittuvan Iijoella kesäkuun alkuun veden lämpötilan ollessa noin 10–12 astetta Celsiusta. Iijoen vaelluskalahanke 2020–2022 on saanut rahoitusta hallituksen nousuohjelmasta Lapin ely-keskuksen kautta. Hankkeen muita rahoittajia ovat PVO Vesivoima Oy, alueen kunnat, Iijoen kalatalousalue ja Pohjois-Pohjanmaan liitto. Hanketta hallinnoi Pohjois-Pohjanmaan liitto ja PVO Vesivoima. Hankkeen toteutuksessa on ollut mukana myös Luonnonvarakeskus, Metsähallitus ja Pohjois-Pohjanmaan ely-keskus. Alasvaellusväylän toteuttaminen oli hankkeen tärkein tehtävä. Hankkeen muita toimenpiteitä ovat lohien ja meritaimenien ylisiirrot ja seuranta sekä pienpoikasten istuttaminen Iijoen keski- ja yläjuoksulle. Lisäksi hankkeessa edistetään Raasakan kalatien rakentamisen käynnistämistä. Iijoki-vision tavoite on se, että jo vuoteen 2030 mennessä saataisiin nämä kalatiet ja alasvaellusratkaisut toteutettua. Se tulee yllättävän nopeasti se aikataulu, mutta nämä merkittävät askeleet kyllä tässä ihan lähivuosina varmasti saadaan eteenpäin, eli tämä Haapakosken alasvaellusratkaisu ja sitten Raasakkaan kalatien rakentaminen. Ja näillä vaiheilla jo pystytään sitten merkittävästi Iijoen lohikantaa elvyttämään. Näkisin niin kuin Iijoen tämän kokonaisratkaisun tulevaisuuden erittäin positiivisena. Alkuvuosina smoltteja on tarkoitus ohjata kiinniottolaitteeseen ja siirtää niitä autokuljetuksilla alimman voimalaitoksen Raasakan alapuolelle. Mikäli laitteisto osoittautuu toimivaksi ja riittävän tehokkaaksi, on vastaavat rakenteet tarkoitus rakentaa muillekin Iijoen padoille. Näin mahdollistetaan kalojen vaellus yläjuoksulta merelle. Tällä on tietysti hyvin suuri merkitys. Tämä on oikeastaan niin kuin voimalaitosalueelle kohdistuvista toimista niin tämmöinen ensimmäinen iso, merkittävä, konkreettinen toimenpide ja rakennusurakka. Ja koko alasvaellusteemahan on noussut keskusteluun vasta tässä paljon myöhemmin kuin kalatiekeskustelu. Ja tämä on oikeastaan valtakunnallisestikin ihan ensimmäinen tämmöinen alasvaellusreitti. Joten tästä on tietysti otettavissa oppia sitten paitsi tänne Iijoen muille kohteille, niin myöskin muille rakennetuille joille.
käsillä on ensimmäinen suurempi projekti, tämmöinen konkreettinen projekti, mikä on saatu valmiiksi. Että on tosi hienoa, että on nyt päästy tekemään ihan kunnon asioita. Ja innolla odotetaan nyt, että miten tämä väylä lähtee sitten toimimaan ja toivottavasti tätä päästään sitten monistaa meidän muihinkin voimalaitoksiin tulevaisuudessa. Palauttamishankkeet on tosi isoja kokonaisuuksia ja ne vaatii tosi pitkäjänteistä työtä ja useita vuosiakin aikaa, koska siinä on niitä elinkierron vaiheita paljon, mutta sehän on tämä alasvaellus siitä tärkeä vaihe, että mitä paremmin ne selviää ne poikaset sieltä joelta sinne merelle, niin sitä enemmän niitä on sieltä mereltäkin sitten mahdollisesti tulossa takaisin joelle. Tilanne myös näyttää hyvältä jatkoa ajatellen, eli meillä on varmistettuna uusi hanke, Lohi-Iijokeen hanke ja myös Sateenvarjo 3 hankkeen turvin on tarkoitus tutkia alasvaellusväylän toimintaa.